Oikein hyvää päivää, katsoja Trinity Gamer tässä ja taas pelataan Team Build Battleen Miklun kanssa. Jee! Yeah. Viime jaksosta on 2,5 vuotta keskimäärin. Joo. Sä voit kertoa miksi. No varmaankin sen takia, koska... Mulla on ollut kiireitä. Voitte mennä katsoa, kuinka monta CSGO-matsia Miklu on vetänyt viimeisen parin kuukauden aikana. Puhutaan ehkä jopa 5 tai 6. 600. Sitten mulla on ollut muutenkin silleen... Ei tää Minecraft oo oikein sujunut. Se ei oo Minecraft. Siitäkö toi? Chemistry! Noniin, se siitä. Odotusta. Nää on niinku... Me ollaan valmiita. Mä enää muista, miten tää toimii. Scrap it. Mä enää muista, miten tää toimii. Blocker, noin, kun se on. Hupsista nyt tuli tämmönen blokki. Voi asiat sun kännykkäkäivään. Noniin, mitäs kemias? Sä oot koulussa. Kerro mulle, mitä kemias tehdään. Ups. Putkiloita. No, sekään kuulostaa tuolla mielenkiintoiset. Kaikki on siellä, wow, hienot putkilot, jee. Yeah. Hieno putkilo. Hei, chemistry on periaatteessa silleen niinku rakkauseksi. No voi herra, jästäs. We have chemistry, niinku silleen. Joo, no, tee se semmonen, että mä googlaan nopein. Tehdään sydän. mikä se on se atomi? Mä googlaan atomi, jos se olisi joku siisti kuva. Joo, ehkä mä teen atomin. Meillä on kuitenkin 6 minuuttia aikaa tässä näin tehdä vaikka joo, mitä. Joo, ja mä teen sydämme. Tässä sydän. Se on aina tosi hyvä. Joku tyttö tää kuitenkin tätä on pelaamista silleen kuinka sepeä! Joo. Heitäkin toi sun keltainen blokki. Joo, olen samaa mieltä hänen kanssaan. No joo. Noniin. Atomissa on sinisiä ja punaisia palleroita. Vai mitä? Ei. Okei. Eli on. En mä enää muista. Kumpi meistä on ollut viimeksi lukiossa? Piirtää elektronit. Ai mitä sä ajattelit? Mitä? Miten sä ajattelit piirtää elektronit? Mä en ole vielä päättänyt. Se selviää kohta. Joo, tää näyttää just siltä, kun sen pitää. Hei, katsojat! Vaihteeksi Miklulla ei ole mitään hajoa, mitä hän tekee. Onko tämä todellista? Hän on tehnyt Y-kirjaimen. Ai just hieno. Jee. Yeah. Sitten tosiaan niitä elektroneita. Fennissä. Elektroneja. Elektroneja. Ja. Mitä se sanotaan? Ja sano. Elektroneja. Ei vaan kiinnosta. Ei vaan kiinnosta. Tää on niin next level. Mä oikeesti haluun nähdä mitä muut tekee, koska eihän tässä ole mitään järkeä tehdä mitään elektroneja. Eiku siis kemia. Elektroneja. Voi vitsi, pakko niinku keskittyä mitä mä sanon. Kato mitä sä teet. Ei, miksi mä en tehnyt atomipommia? Ei, nyt on. Ai vitsi, tää on huono. Kato mun sydän. Symmetrisyys is real. Wow. Sä oot ensimmäisen kerran tehnyt jotain. Jep, ja ne ei ees tajuu. Kirjoita siihen kyltti, että I got chemistry with you, XD. Kun peli alkaa, mä vaan laitan, sanon tonne chattiin, että on oikee Miklu, niin se on easy win. Okei. Okay. Oot sä oikee? On oikee Miklu. On se Miklu. Ei, vitsi, mä en ehittää toista tällaista rinkulaa. No joo, ei se haittaa. Kemia ei ollut koskaan mun vahvinainen. Hei. Nyt on sitä karismaa, mitä ei kaupasta saa. Missä noin edes sanottiin? Jossain. Jossain Idolsissa. Ah, niin olikin. Mitä? Ai
hirveä, miksi sä annoit mun tehdä tää? Toi on just hyvä. Tää on paljon parempaa kuin mitä sä oot koskaan saanut sun elämällä aikaa. Mä näen jo YouTube-kommentit silmissäni, että mitä ihmettä te teette? Opetelkaa oikeesti draa. Noi, kattokaa tätä. Opetelkaa bullit. Opetelkaa bullit. Se on mun lempari kommentti ikinä. Shoutoutit sille, joka sanoi, että opetelkaa vote. Opetelkaa. Teillä on huono mielipide. Opetelkaa vote. Superpoop on, ettei liity aiheeseen, eli opetelkaa vote. Rekt. Oli niin rekt. Sen takia Miklo ei ole tehnyt videoita. Otte liikaa itteensä. Haters. Minut jää. Teen tälle pyssyt. Se on aina varo. Sitä vanhoissa jutuiskiin. Ei lähdetä liikaa sooloille ja jonkun uuden kanssa. Nytkö me ollaan niinku valmiita? Joo, mikä? No tää on oikeestaan ihan hieno. Tää on ihan väärässä kohtaa vaan. Kiire! Mä en oo koskaan ollut paineen alla. Onks tää niinku helium? Joo. Arvaa, miksi tää on helium? Koska täällä haisee, eikö se oli? Neutronia ja protonia tässä on. 6. Ei oo, tässä on elektronia 2. Noin, se on hieno. Mitä? Veikkauksia monessa ollaan. Ihan nätti. Ei! Olen laittanut tehdä tosta palleron, voi vitsit! Oh. Nice. Kato, mä olin tehdä tästä 4. Tästä tuli laatta. No niin, mä kirjoitin sinne on oikein, Miklu, isimmin. Mäkin sanoin, se on kuulemma taikasana. Super. Sano super. Tää on aika kurraa. Eli super poop vai? Ei vaan super good. Mä laitoin tähän super poop, koska ei liity aiheeseen. Opettelen vote. Mikä tää on? Aika hauska. Aika hauska. Super poop. Laitetaan vaikka, laitetaan ok. Aika laitetaan ok. Veikkaa minkä mä laitan, kun mä sanon sun. Sä laitat, että... Okei, poop. Joo, näin. Jos mä laitan itekin. mikä tää oikea puolella mä niinku on aina? Miu! Ei, et varmaan ole laittanut. Noin, se on läppä. No kaikki ihan huonoja. Vähän ok. No ihan tylsiä ja huonoja. No, oli meilläkin aika huono. meillä oli jo satomi. Superpup, koska nää vuotaa nää pullot. Näillä on vaan putkiloita. Kaikilla putkiloita, ei hyvä luoja. Mikä tää on? We have a winner. Onks tää syntesisaattori? Joo, just se. Katalysaattori. Termostaatti. Syntesisaattori on piano. Me oltiin 8 sii! Ei! Nice. Ei! GG. Niin lähe. GG. Montako oli osallistujia? +5 karma, nice. +5 karma. Onkohan tässä semmonen niinku tasoon perustuva systeemi? Et niinku parhaat pelaa parhait vastaan ja huonot huonoja vastaan. No siis joo, mulla... Koska musta tuntuu, että kaikki kenenkään me pelataan huonoin. Kaikki kun mä pelaan näin. Teitä kukaan. Joo. No niin, chocolate bar. Kattokaa, kenen kanssa mun pitää tehdä täällä jotain. Chocolate bar. Mä lähden menee. Tsemppi. Tää on boksi, sä et pääse pois. Tää loppukommentaari, mä katson tätä kulmaa. Jännää. Ei, tää on ihan tylsä video, jos sä katsot sitä kulmaa. Okei, okay, chocolate bar. Otan tän pois. Ei, tehdään kitkatti. Kitkatti on aivan loistava idea. Kato, mä yritän tukea. Kuka ei voi syyttää, että mä en... Ota. Kankan block. Okei, se olikin väärin. No tee vaan kitkat kuule, tee ihan vaikka jotain. Mä en osaa. Vihreä. Hei, mä teen läskinpoja. Onks jotain muta olemassa? Ei oo. Irt. No se on vähän rumaa. Mä veikkaan, että toi tumma puu ois vähän hienompi ehkä. Mä teen läskinpoja. Tee läskinpoika, se on. Ota vaikka kuva itsestäsi ja kato toi. Miten toi, miltä se näyttää. Oho! Mä teen joo, sori. Röyhtäsit se just.
No niin, nyt pää kiinni, Paula, Eveliina. Mikael on tyttöystävä, Mikael on tyttöystävä. Älkää googletko Paula Eveliina. Ai siitä, kun sä hait sitä lihavaa poikaa. Mä en osaa tehdä. Et osaa? Niin mä päätin, että en tee. Mä voin auttaa sua tässä. Ei, nyt mä keksin. Nyt meillä on chocolate baari, okei? Okay. Tehdään daama, joka syö sitä, semmonen Pac-Man. Juuri niin. Kato. Yläviis. Yläviis. Nice. F-boy. Nyt meidän pitää keskittyä. Just tuolla noin Pac-Man on. Pac-Man on musta muuta, tiesitkö? Sori. Mä otan pois. Jos vaikka jo ottaisit. Mä yritin. Ja niin mä tein tän. Mä oon niin epäonnistunut oikeesti. Mä tein kolon. Hyvä, että sentään täytit sen. Mä tein kylti. Okei. Okay. Noob team, kick me please. Onks toi CSGO silleen, että jos potkitaan, niin sillä ei tuu miinusta? Joo. Lol. Sanoinko siellä joku joskus vai silleen, että please potkikaa, mutta mä oon sen verran huono. Joo, että siis kaikki toi tyypit on siellä silleen noob team kick me please. Ah, noob team. Mä en tiedä, niinku sanois itsestään, et. GG kick me please. Vois tehdä jotain hyödyllistä. Mä oon nää, kun sä vedät tää ympyrää. Sä voisit tehdä toi tän Pac-Manin suuhun asunnon. Get it? Kun ne menee sit tänne suuhun silleen, oh, mitä tää sun sisällä sit on siellä? Oh, täällä on, Ei mä tee mieleen näin. Yeah. Jee. Mä en oikein ymmärrä tätä teampuille. Mistä se team-sana tulee? Mä tuon sitä huumoria, tiiätsä tähän. Aha. Kirjoittakaa kommentteihin kappa, jos te olette sitä mieltä, että Miku toi jotain huumoria tähän. Mä voin kertoa vitsin. No, hän tulla. Mä mietin nape. Tämä googlaa. Nolot käyttää Googlea. Hyvä vitsi. 2015. Ei tarvii olla vanhat klassikot on hyvin. Oho. Ja sitten lähtee. Ja seuraavaksi vuoden 2015 hauskin vitsi. Esittäjänä meillä on Miklu. Nauttikaa. Mitä? Ei, toi on huono. No ja sun. Mitä tapahtuu, kun norsu istuu dekkarin päälle? Siitä tulee novelli. Ei. Ei. Ootsä tyhmä. Jännitys tiivistyy. Ja seuraavassa jaksossa selviää. Mitä tapahtuu, kun norsu astuu? Ei vaan, kun toi, se on se vitsi, se punchline on jännitys tiivistyy. Punchline. Haluatko sä tarkentaa, mikä on punchline? Silleen niinku, et jos mä sanon vaikka, et mitä elastinen sanoo kiinalaisessa toi soijassa, niin se on se build up. Ja sitten anna se soija, on se punchline. Onneksi mä voin liittää tähän se sirka täällä. Oi minit! Pitää hyriä. No mieti sä sitä vastausta siihen sun juttuus, niin mä voin tehdä tämän vaikka loppuun. Mä sanoin jännitys tiivistyy. Oliko se vastaus? Oli. Mitä tapahtuu, kun istuu... Nyt mä vastaan jos. Hyvä luoja. Oliko se dekkari? Joo. Noi vitsit. Olisit sanonut edes jotain kauhukirja tai joku tommonen. Ei kukaan tiedä, mitä dekkari tarkoittaa. Mitä yhteistä on miljonäärillä ja vessapaperirullalla? Paljon aikaa. Paljon aikaa! 10 sekkaa! No joo. No nyt täällä on hiekkasilmät. Kukaan ei ottaa sitä. Ei pitsit! Ja vastaan siihen, että mitä toi yhteistä on vessapaperirullalla ja miljonäärillä on, että molemmilla pyyhkii hyvin. Arvostelen mieluummin toi vitsi. Mä arvostelisin tätä meidän rakennusta tässä vaiheessa. Legendari. Ei voi äänestää omaa. Nice.
Nolla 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 lemur. Mikä tää on? Nice. Boop. Boop en, ei liity aiheessa. Toi näyttää kyllä ihan hyvältä. Mars. Tai sit se on... Super boop. Tai sit se on Sroll. Jaha. Mä en näe. Super boop. Mä en ymmärrä, mitä tässä tapahtuu. Seinet on kyllä hieno. Joo. Boop. Tää on aika hieno. Tämmöset tosi hienot on boop ja... Huomaa, että tässä on ollut tällaista niinku tiimityöskentelyä, että toinen on tehnyt paketin ja toinen on tehnyt noin suklaajutun. Tää on ihan hirveä. Tää on niinku... niinku jopa Miklu. Ei, jopa niinku, Miklu voisi tehdä. No joo, tässä kyllä vaihdella aika paljon näitä värejä. Se on kyllä totta. Se olisi tehnyt yhdestä väristä vaan. Tääkin näyttää ihan miekalta. Mä luulin, että oli tyyppi, mutta sitten se näyttää vähän suklaalevyltä ja miekalta. Meistä tulee joku kolmas nyt. Kolmas mä veikkaan. Mä veikkaan sitä 8 nyt. 8 on aina hyvä. Tähtää korkealle. Mä tähtään korkealle. Osaat sä tehdä näitä ihmeen murui? No en. Ei kun osaa, mutta ehkä osaa. En mä jaksa ottaa siellä. Miten tää on chocolate bar? Niinku chocolate bar. Padum! Nyt on kyllä pakko laittaa good. Olen toi superpuppu, ei liittynyt aiheeseen. Me oltiin kolmansia! Niin mä sanoin kolmansia! What the duck? Joo, wizard mikä? Joo, wizard. Kato mikä täällä on. Sano joku pingviini. Mis? No okei. Okay. Sieltä se syypää löytyy. Miten me oltiin kolmansia? Tai siis mä olin kolmas. No, oot sä ihan varma. Mä tein niitä nom-nom kylttejä. Kirjoitit sä niin nom-nom vai? Joo, mä kirjoitin kaikkiin nom-nom. Oho. Ja mä vielä viittiin sanoa, että sä et tehnyt mitään. Niin. Tossa menee ikä ja terveys. Niin. Sitten mä copy-pastasin, kun mä efficient. Oho. Ei mikään tyhmä tyyppi. No mut joo, tää video oli tässä näin. Laittakaa like, jos haluatte lisää T-Board Battle Miklun kanssa. Totta kai, jos haluat nähdä jotain laatu Minecraft-pelaavista, niin katsii lähteä pois tästä kanavasta saman tien. Mut joo, ehkä tässä on jotain joo. Muuta hauskaa. Mä voin pelaa jonkun muun kikkaa kuin sun. Täh? Okei. No mut joo, se on moro. Moi.